Mä aikaisin tänään varmaan puoli tuntia sitten. Mä pidin vesikutsut mun luona. Mä kutsuin kavereita. Niitä kavereita, joita niin kun asukkaita, jotka asuu myös täällä, missä myös minäkin. Mä asun Jämsässä, toki. Ja sitten täällä on muitakin asukkaita, niin itse asiassa kaikki, jotka niinku kerkee tulemaan mun luokse, niin pidän vesikutsut. Valitettavasti mulla ei ole nytten kahvia tai mehua, mutta kyllä aina jotain keksii ja sillai. Ja oli kiva viettää kavereiden kanssa yhdessä aikaa täällä minun luona.